vittu, sä oot kyllä tyhmä äijä. Vitun tyhmiä. Vittu, sä oot tyhmä. Äijä, tuu jo sovita aika ja paikka. Puhutaan niinku mies ja mies. Vittumaiset pellejä. Se oli tää äijä. Se oli toi. Se oli minä. Se oli me kerrankin moro, me ollaan Muhku ja Aatsi. Ja me otetaan tehdä haastevideoit, sun muut prankkivideoit. Ja tänään me otetaan tehdä ensimmäiseksi videoksi tämmönen erittäin kuvinen chilihaaste. Joo, me otetaan tehdä sieltä chilisausseja. Ja joku tämmönen erittäin kuvinen kahja. Tervetuloa kaikki minun uuteen mahtavaan ja superhienoon sarjaan nimeltä Snappiboksi. Jokut luuli oikeesti, että niinku YouTube on niinku internetin paska, mutta me mennään niinku sinne, ihan sinne syvemmälle, eli Snapchatti, mikä on kaikista niinku syöpäsi juttu koko internetissä. Mä haluaisin ekaksi kysyä teiltä kaikilta, että mitä teille kuuluu? Mä en ole pitkä aikaa tehnyt videoita, onks mitään tapahtunut? Pelaako jengi vieläkin Fortnitea? Toivottavasti ei. Vittu Suomen voi tänään! Vittu minä kuolen, saatana homo! Tiedätkö mikä auttaminen on? Onko Slim Milli vielä iso juttu? Niin joo, vissi on vieläkin. Ränttäjät on edelleen kuollut. Ne oli iso juttu, sai paljon näyttökertoja, mut sitten oikeastaan vähän niinku aiheet loppu. Suomi-tube on niin pieni paikka, että ei oikein hirveen montaa löydy ketä roastaa. Niin se on nyt vähän niinku kuollu. Tai ei ainakaan niin iso juttu. Suomi-tube on edelleen vissiin paskaa kai. En mä vittu tiedä. Mennään heti saman tien vaan asiaan. Tällä kertaa multa on monet kysynyt, että mikä on mun niin kun mielipide tosta koko Deata vastaan Muhku jutusta. Mä ajattelin, että mä tuon sen nyt erittäin niin kun konkreettisesti esiin. Että mitä mieltä mä olin koko tästä jutusta. Kuvaakohan se? Kuten huomaatte, mä oon muuttanut uuteen kämppään. Mä voin laittaa pari klippiä. Mulla on ikkuna nykyään tossa. Ei tarvi katsoa, että jos naapurit vaikka vähän jostain ihmettelis mun ihmeellistä käytöstä. Niin kuin otsikosta näkee, meidän aihe tällä kertaa on Muhku, a.k.a. te vitun vammanen, a.k.a. te vitun tyhmä, a.k.a. äijä. Joidenkin vitu jonnejen mielestä. Pieni recap nyt kaikille niille, jotka ei välttämättä ole seurannut yhtään koko asiaa. Elikkä Deata oli vissi myymässä sen autoa tai jotain, en tiedä. Hän oli menossa hänen isän luo hakemaan jonkun vanteiden jotain juttuja, että se saa tietää sen koon tai jotain. Hänen isänsä oli matkoilla ja siellä sitten oli Deatan pikkuproidin kavereita. Ne rupes kuvailemaan Deataa ja kysyi siltä kaikki, että MP Muhku, jo vittu, mitä vittua. Sitten vissiin oli ignorannut ihan täysi. Sitten tuli MP, että sun muijas tekee pornoa. Se on varmaan niinku sen ikäisille oikeasti hauskaa, silleen, että hihi porno. Mä katsoin eilen pornoa. Mäkään vittu saatana. Deatalla vissiin meni vähän niinku hermot siihen. Niin olisi mennyt varmaan mullakin. Mä olisin siinä varmaan heittänyt jo semmosen slapin pojille, että menkää vaikka vittuun täältä tai jotain. Sitten sieltä tuli tämmönen video. Se, joka puhui sitten mun muijasta, niin... Se oli tää äijä! Se oli toi! Se oli minä! Sanoin kyllä kerrankin, että sellainen niskapäys ottaa tonne lumihankkeen. Siinä oli semmonen klippi ja mun mielestä se oli oikeesti ihan oikein, mitä Deata sanoi. Sitten tulee Iltalehdeltä vittu suosittu tubettaja uhkailee pikkupoikia. Väkivallalla. Onks teidän mielestä väkivaltaa se, kun heittää joku vitun haisevan jonne lumihankeen? Olisit heittänyt Deata. Mun mielestä se olisi ollut tosi hyvä. Muhku on jakanut sitten tämän videon. Ja katsotaan nyt tätä tekstiä, mitä siinä lukee. Tää skinny ass bitch. Skinny ass bitch. Skinny ass bitch. Muhku on 15. Vai mitä se oli? Ja sanoo jotain skinny ass bitchiksi. Uhkailee 13-vuotiaat, kun ne kysyy, että miltä tuntuu, kun muijas tekee Pornhubiin videoit. No joo, mä ymmärrän, että jengi vieläkin siitä vähän niinku heittää läppää silleen, koska siis no hei, se oli kiva hassu juttu, mutta kai se nyt ymmärtää, minkä takia se häntä vituttaa erittäin paljon. Mä uskon sen. Oi herra jumala, noi lasit oli paskat. Nyt mä haluan taas, että tällä kertaa vedetään myös semmonen oikein mielenkiintoinen muistipeli. Elikkä me pistetään tänne ylös
tähän näin, pistää muistiin. Taitaa olla aika arka Deatalle. Eli muistakaa toi lause. Taitaa olla aika arka Deatalle. Me pistetään se tuonne sivuun nyt. Me otetaan toi sitten myöhemmin esiin tuolta. Se on siellä, näettekö se? Se on siellä ihan hyvin tallessa. Sitten sen jälkeen kävi tuolla Snapchatin puolella, tuli vissiin vähän molemmin puolista semmoista niinku tappelua Deatalla ja Muhkulla, jossa mun mielestä Deatalla oli silleen ihan fiksu, mutta Muhkulla sitten se oli taas sitä samaa toistoa. Katsotaan vähän sitten beefiä, että mitä se meni. Nyt on pakko sanoa, että nyt meni se Muhku liian pitkälle. Mä arvasin, että ne vittu mun broidin pellekaverit jakaa sen vittu sille Muhkulle se video. Se on kuvannut sieltä videon, missä mä sanoin, että vittuun täältä, niin se on jakanut sen nyt kaikille, mikä on kuvattu mun faijan kämpän sisällä. Deata, mä ymmärrän, että se on vähän vittumaista, että se jaettiin sun faijan kämpän sisällä. Mä oon ihan samaa mieltä, mutta sä oot Deata. Sä oot julkisuuden henkilö. Ajatellaan, että mäkin tiedän, vaikka mä en oo mikään julkisuuden henkilö, että toi on ihan niinku normaalia, että se jaetaan johonkin. Ihan varmasti, totta kai. Mitä sä odotit? Ja nyt tiedät sä Muhku, nyt jumalauta, nyt joku raja. Sä et voi jakaa videoita, mitkä on kuvattu jonkun toisen yksityisasunnon sisällä ilman sen vitun omistajan lupaa. Se on ihan totta. Se on ihan totta, että ei saa yksityisasunnossa kuvata ilman sen lupaa. Mutta teiltä kai sä nyt vittu tiedät, minkälaisten ihmisten kanssa sä oot tässä niinku asioimassa tällä hetkellä. Jesus fucking Christ, joku vittu järki päähän. Siis anteeks, mut milloin on tullut OK, että sä voit mennä jonkun toisen himaan ja kun se joku toinen, jonka vittu vanhemmat asuu, tulee käymään sinne, niin sä kuvaat siitä videoita, haukut sen vitun tyttöystävää ja sit vielä lähetät ne jollekin vitu tämmöselle Snapchat-heitterille, joka julkaisee ne vittu 50 000 ihmiselle. Mitä vittua? Anteeks nyt vaan, mut nyt tulee semmonen, että sä et voi vittu kuvata jonkun toisen himassa ilman lupaa. Nyt menee niinku, täs menee se raja. Ja jos Muhku, mä oletan, että se on varmaan niin vitun vammainen, että se ei edes tajuu, tai se on niin haivin perässä oleva tyyppi, ettei se tajuu, mikä tossa on väärin. Niin go fuck yourself. Kuinka montaa teistä vituttaa se, kun ihmiset puhuu tosi paljon, siis niin kuin englanninkielisiä lauseita heittää aivan helvetisti suomenkielisiin juttuihin. Mä ymmärrän, mä teen itsekin sitä, mä heitän silleen, niin kuin, että you know, heitän kaikkea tämmöstä, mutta sitten Deatalla on silleen, se on jollain tavalla tosi ärsyttävä tapa, miten se tekee. Niin kuin aina. This makes me very angry. Bacon Muhku on niin vitu retardi, ettei ymmärrä, että totta kai mä sanon jollekin, että painu vittuun niin kuin täältä, jos joku tulee haukkuu mun tyttöystävää, vittu mun faijan kotona. Eihän mä nyt oo silleen, että okei, oon vaan siellä, mutta jos sä käännät tän siihen, että joo okei, Deata taas uhkailee siellä, niin vittu, mee itteis tunge oma nyrkkis perseeseen ihan oikeesti. Nää niinku ihan vitun totaali moti. Niinku Jesus, eiks mun vittu anneta olla missään rauhas? Mä en saa vittu käydä edes mun faijan luona ilman, että siellä on joku vittu lähettämäs ja vittu urputtamas ja provosoimas niin kauan, että mä sanon jotain, sit lähettää jollekin vitun Muhkulle. Okei, mä nyt haluan ensinnäkin tuoda esiin sen yhden jutun, mikä niin kuin oikeasti, siis mistä mä avauduin Twitterissäkin. Mä ymmärrän helvetin hyvin, että toi on oikeasti väärin. Onhan toi ihan vittun perseessä, että sulla käy tolleen, että sua kiusataan, sun kämppään heitetään vanukasta ja sun auton päälle levitetään sitä ja vittu mekis tölkit kaikki. Joo, onhan se väärin ja se on vammasta, että jengi niinku heittää sit läppää niinku tää yksi sankari. Siis YouTube on oikeesti nykyään. Mennään kattoo Deata. Mä en tiedä, anteeks nyt kaikki, jotka niinku kattoo näitä. Ei nyt niinku millään pahalla, mutta. Mä oon vielä niinku ollut huolissani mun naamasta, kun mulla on atooppinen iho ja mulla vähän poske punottaa. Mut sit kun mä rupeen kattoo Deataa, niin eihän mulla oo mitään hätää, vittu. Ei nyt niinku millään pahalla, mutta... Ei nyt niinku millään pahalla, mutta... Kyllä, juuri näin, saatana. Menee vittu taas niinku satasen yli. Joku... käydä viskelees vähän vittu lisää vanukkaita. Vittu mä haluaisin tietää, mihin Deata asuu. Käydä heittää parit vanukkaat sen ikkunalle ja kuvata sen vittu. Tuu vetää turpaa vittu. Ei nyt niinku millään pahalla, mutta... Se juttu vaan, mikä tässä mun mielestä on, että Deata tekee, se tekee siitä aivan liian helppoa. Ja mä nyt sano, että nyt oli niinku eka kerta, ei. Mutta sun olisi pitänyt Deata alusta asti
tehdä tää juttu silleen, että sä vaan ignoraat. Että jos joku heittää sun vittu ikkunasta sisälle vanukasta, sulla on kaksi vaihtoehtoa. Sä joko laitat sen vitun rage-snapin sinne Snapchattiin ja huudat, että niinku vitu jonnet saatana, älkää vittu heittelee vanukkaita. Tai sitten sä et laita siitä mihkään snappiin siitä mitään isoa juttua. Se on niinku hyvin yksinkertaista. Koska jos sä laitat sen snappiin sen jutun, niin silloinhan jengi just nimenomaan innostuu siitä. Ja ne on sillä, että hei, mennään kiusaa deataa vähän lisää. Se pistää varmasti sen snappistoriin. Ne saa huomioon siitä. Että jos vaikka vittu mun päälle joku heittäis vanukas, niin en mä siitä vittu missään avautuisi. Mä vaan antaisin olla ihan sama. Ja mä ymmärrän, että se on tosi vaikea olla silleen, että antaa olla, kun sitä tapahtuu koko ajan. Pitääpäs laittaa silmällä sit päähän, että mä oon vähän fiksumpi tänne. Ja Deata myös kysyy vaan, että miksi minä? Mä oon ihan samaa mieltä, miksi se on aina sinä? Se ei oo kukaan muu, vaan musta tuntuu, että se on vaan sinä aina. Mä oon sitä mieltä, että vika ei välttämättä oo pelkästään niissä kiusaajissa, vaan se voi olla vähän sussakin vikaa silleen. Just, että sä annat niille sitä huomioon, sä julkaiset siitä aina jonkun videon tai snappistorin tai jonkun vastaavan. Ei siinä ole mitään järkeä. Ei kannata tehdä silleen. Näin mä sanoisin. Deata, mä oon tosi pahallaan, että sulla on käynyt näin. I feel you. Mä en tykkää sun videosta tai mitään. Enkä mä oo tässä sulle vittuilemassa, mutta niin kun, anna olla. Mä sanon vaan teille vitun homo jonneillekin, että antakaa olla. Antakaa hänen olla rauhassa. Seuraavaksi puhutaan siitä jatkosta, joka hokee koko ajan vittu snappistorissa. Sä oot ihan vitun tyhmä. Siis äijä hei. Vittu vammanen. Vittu. Siinä ei näkynyt vittu mitään. Vittu vammanen. Vittu. Nyt me puhutaan tästä ihan vitun niinku internetin, ehkä kenties maailman vammaisimmista jätkästä nimeltä Muhku. Sä oot vitun tyhmä. Äijä. Tiedät, mun tekis mieli antaa sulle yks vitu iso läväri. Tiiäks mun pitäis veli, mun pitäis antaa sulle ihan vitu iso läväri, veli. Vittu, sä oot kyllä kova jätkä. Vittu, kaikki jonnet varmaan kattoo sua ylöspäin. Oot sä niinku oikeesti joku vitun kuningas? Vai mikä vittu sä luulet olevas? Tyhmä, ja sulla on jotain täällä vias, jotain vitun paha vika täällä. Kuulet sä vitu vamma? Sulla on jotain ihan vitun paha vika päässä, veli. Tää meni vitun hauskaks. Tää menee vitun hauskaks. Ai jaa, siis tää juttu meni, okei, mä muistan taas tän, että sä sanoit, että tää meni ihan vitun hauskaks. Me kohta pian nähdään, että minkä takia mä haluan ottaa nää muistiin. Tää meni vitun hauskaks. Sekin pistetään tonne muistiin. Deata, sä vitun vihreäpäin äpärä. Tiedätkö sä mikä on äpärä? Joko sä tarkoitat äpärällä, mitä äpärä oikeesti tarkoittaa. Että hän on avioliitoton lapsi. Tai sitten sä meinaat, että hän on äpärä. Elikkä sä et keksi mitään muuta sanoa kuin äpärä. Se on, kumpi se on? Mulla vaan sulle yksi juttu. Istu tän päälle ja pyöri. Pyöri ku hyrrä. Pyöri ku hyrrä vittun nuudeli. Pistetään tommonen vote juttu. Kuinka monen mielestä Muhku oli hauska tuossa äsken? Istut tän päälle ja pyöri ku hyrrä, veli. Suomen laihin just laskeutu maihin. Ja se on niinku jotenkin hyvä. Se on niin vitun mahtavaa, kun hän heittää läppää niinku ihmisen kropasta. Et jos joku on vähän hoikempi kuin se, se on niinku hyvä roustaus. Onko? Oliks toi teidän mielestä hauska juttu? Näettekö te toi äijä? Mä laitoin maistoriin hetki sitten videon, jos näkyy, kun jotkut pikkujonnet oli mennyt sen vanhempia kämppää ja oli kysynyt sieltä, että hei, MB siitä, että sun muijas tekee pornoa. Sitten se skidi, joka kuvassa lähetti mulle, mä laitoin maistori. Okei, ei mennyt kuin pari minaa. Deata tulee aukossa maistorissa, jota, että joo, mä teen rikosilmoituksen, koska sä laitoit sun maistori videon, jossa näkyy mun vanhempien talo. Vittun pelle, siinä näkyy niinku, vittu, se ovi, josta ne tuli. Ei kun se ovi, josta sä tulit ja siinä teidän kenkiin, mitä vittu muut siinä näkyy. Siinä näkyy 1-2 skidi, jotka oli siinä. Sä oot vitun vammanen. Kai sä oikeesti ymmärrät, sä oot varmaan vammanen. Kehitysvammanen. Mee jonnekin hoitoon, poika. Vittu tuo läppä, tuo äijä itse haukkumaa snapissa. Ja sit tiedätkö, kun mä laitoin videon mun maistoriossa, niin kun tiedätkö, vähän vaan se vanhempien taloa, jos
Se näkyy itse Dealta. Ja niin, siinä näkyy jotain sen kenki, jotain tämmöstä. Ja sitten se laittaa se maisteri, että se tekee siitä rikosilmoituksen ja sanoo mua Daijuks. Kuka se Daiju tässä on? Vittu, sä oot kyllä tyhmä äijä. Kuka se Daiju tässä on? Voi jumalauta. Kai sä oikeesti, Muhku, ymmärrät, että kuka vittu tässä on se Daiju? Mietitään hetki, tekikö Dealta mitään väärää? Tekiköhän? Ei mun mielestä. Teit sä väärää. Voice, what's up now? Okei, mulla tuli jotain 4000, jos jonkun 10 minuutin aikana Dealtan vitun maistorin takia. Okei, arvatkaa ketä kaikki on. Dealtan perseen nuori. Menkää takas Dealtan perseeseen. Mulla on vaan yksi pyyntö teille Dealtan perseen nuorille. Poistakaa mut kavereista nyt. Ja ensinnäkin äijä, mä oon 15. Okei, vaikka mä en vaikuta 15-vuotiaalta. Sä äijä oot 20. Okei, ehkä enemmän kuin 20, mut sisäisesti sä oot vittu 1-vuotias. Mä oon 15, vaikka mä en vaikuta 15-vuotiaalta vittu. Iso poika, on se meidän Muhku. Se meidän pikku Muhku, se on niin iso poika, että se voi vittu tehdä ihan mitä se on. Se on 15, mutta se vaikuttaa vähän vanhemmalta kuin 15-vuotiaalta. Vittu Muhku, sä oot tyhmä jätkä! Sä niinku väität oikeesti vittu Dealta, että se on sisäisesti 1-vuotias, kun sä itse samaan aikaan haukut sitä laihaks. Onks se sun mielestä sit, niin oot sä iso, sä just sanoit tossa ennen tota, että hei, mä oon 15, vaikka mä en vaikuta siltä. Silti heität läppää jokun jätkän, että kuinka laiha se on. Nyt varmaan katsotaan tämänkin videon jälkeen, niin Muhku etsii musta jonkun kuvan. Sitten sieltä, että fii, kattokaa tää skinny ass bitch. Sitten kaikki jonnet on siellä silleen, hihi, niin just Muhku, näytä niille. Hei Dealta, mulla on vielä yksi kysymys. Ketä vittui nää sun seuraajat on? Mulla tulee koko ajan snappeja venla.06, emeli.013. Nää jotain sun seuraat jotain vittu 8-9-vuotiaat, vittu 7-vuotiaat, mitä vittua? Kun sä väität, kun Dealtalla on 8-9-vuotiaat seuraajia, että se on jotenkin parempi, kun sulla on 12-13-vuotiaat seuraajia. Onks se kasvattaako sun munaa jotenkin, kun sulla on 13-vuotiaat seuraajia tai jotain? Tekeekö susta niinku kova jätkä? Mun mielestä 8-vuotiaat ja 12-vuotiaat on aika lailla sama. 12-vuotiaat on pahempia. Siis ne on oikeesti vitusti. 8-vuotiaat sentään on silleen, no vittu kiva juttu, kun on tälleen näin. Mä voin näyttää teille hyvän esimerkin 12-vuotiaasta vitu Jonnesta. Ei, ampe siitä, että sun tyttöissä vaan tekee pornoa. Kenen mielestä toi juttu oli hauska? Mulla on Muhku sulle yksi juttu, niin kuin, minkä mä haluaisin oikeasti erittäin tosissani sanoa. Ja mä en itse sano sitä, mutta mun hyvä ystävä Ian voi sanoa sen sulle. Sano vaan Ian. I've never said this unironically, but I think this will be the first time I actually say it unironically and mean it. Kill yourself. No niin, me voidaan nyt ottaa vihdoinkin esiin nämä, mitkä me tänne tallennettiin. Ja katsotaan nyt seuraava video. Okei, mä en jaksa tätä, että jengi tulee kysyä koko ajan tosta Dealta just. Fuck Dealta. Okei, nyt mä unohan kokonaan ton Dealta jutun. Älkää enää tulla kysyä, mä laitan mun snappi yksityiseksi, koska te laitatte liikaa snappiin mulle, vitusti liikaa. Et mä enää puhu Dealtas mun maistoris ja tää Dealta juttu nyt ohi. Vielä kaikille tiedoksi, joo, mun mutsi on kuollut. Ja älkää tulko kysyä, miksi kuoli. Mä oon kertonut vaan parille henkilölle, jotka on tosi tärkeät kavereit niille. Ja niille, joihin mä luotan kanssa, mä oon kertonut niille. Ja vielä, että se, että mun mutsi ei oo kuollut mihinkään vitun itsemurhaan. Vittu, toi niin vittu tyhmä. Taisi olla arka aihe Muhkulle. Tästä tulee kivaa. Minkä vitun takia sä heität tommost juttuu? Sä eka auot päätä.
Sitten sen jälkeen, kun joku heittää vähän jot, vittu vyön alle, että hähää, sun mutsi on kuollut. Sit sä vittu rupeet itkemään, saatana, jossain Snapchatissa, että nyt meni jengi yli. Joo, otan osaa, mut vittu, älä rupee sitä käyttää mihinkään tommoseen vittu. Jumalauta. Jos sä et oikeesti kestä sitä vittuilua sulle, niin älä vittuile itse. Nää Deatan fanit menee jo yli. Ja ensinnäkin, mikä vitun hauska siinä on, kun mun äiti on kuollut. Te Deatan fanit ootte sairaimpia, ketä tiiän. Se on melkein sama asia, kun tiedätkö, joku heittää sulle läpän. Sä sanot vaikka, että vittu sä oot homo. Sitten joku sanoo sulle, että äitis oli. Niin normaalit ihmiset olis varmaan silleen, että hyvä läppä, jee. Mut sä oot varmaan silleen, että mun äiti on kuollut. En mä nyt sano, että siinä on jotain hauskaa, että sun mutsi on kuollut, mutta toi sun... Tää sun koko vitun mentaliteetti ja koko sun helvetin olemus on niin vitun vammainen. Se on hauskaa. Miten me lapset voidaan kaikki oppia tästä? Älä vittuile, jos sä et oikeesti itse kestä sitä vittuilua. Ja jos sulle vittuillaan, jos sä et halua siitä mitään paskaa, niin anna olla. Kolmanneksi. Ture Boalius on ihan vitu homo. Kaikki pyysi multa niitä kakatapaitoja, niin mulla on tässä päällä yksi tämmönen. Liikin bio, osta! Saatana!